pitkään aikaa ollut Storytown-videoa, joten mä ajattelin, että olisikohan vaihteeksi hyvä pyöräyttää sellainenkin ulos. Tuossa muutama päivä sitten juttelin yhden kaverin kanssa sellaisesta asiasta, että miten on mahdollista, että määrätyt ajoneuvot saattaa olla jossain kohtaa suorastaan hyljeksittyjä, kukaan ei halua niitä edes rahaa vastaan, ja vuosien saatossa niistä tuleekin erittäin haluttuja. Yksi esimerkkihän oli just toi meidän Katiska pikappi. Squarepodithan oli sellaisia autoja, että 15 vuotta sitten niitä ei kukaan halunnut rahalla, ja nyt ne on niinku erittäin arvokkaita. Mutta toinen ajoneuvo on tommonen Foxikoppanen Ford Mustang. Ja näissä kävi samalla lailla, eli niitä sai aikoinaan hyvinkin edukkaasti, koska kukaan ei niitä halunnut, ja niitä oikeastaan haukuttiin Amerikan eskorteiksi. Ja onhan niissä kieltämättä paljon samaa näköä etenkin keulassa ja muodoissa. Mutta oikeastaan tämän Storytime-jutun aiheena nyt onkin se, että meidän perheeseen hommattiin sellainen, olisiko ollut 2005-2006 vuonna, kun piti emänälle saada vähän pirteempi käyttis. Silloin yksikutonen Sierra, kun ei kuulemma ollut riittävän tehokas, ja duunipaikallakin kuulemma työkaverit, äijät kuittailivat, että kun rouva joutuu ajamaan tuommoisella mopolla Sierralla, niin hetken aikaa mietin silloin ja kattelin noita, että mikä olisi semmoinen kustannustehokas ajoneuvo, koska rahaa nyt ei liikoja ollut. Niin jos en ihan väärin muista, niin bongasin silloin 5 000 eurolla myynnissä olevan 5-litrasen GT Mustangin Foxikoppasen pelin, jota käytiinkin sitten Espoon suunnalla tsiikaamassa, ja yllättäen olikin semmoinen tilanne, että sehän oli poliisi, ketä sitä myi. Ja siihen aikaan nämä bomberkuviot oli aika hyvin tapetilla niin viranomaisten osalta kuin iltalehtienkin sivuilla, joten se oli ihan mielenkiintoinen, hyvässä hengessä tehty kaupakäynti, mutta kaveri kuitenkin tiesi meikäläisen bomber-historiaa ja noin poispäin, niin siinä oli ihan hauskoja juttuja. Mutta aiheeseen tehtiin kaupat kuitenkin manuaali Mustangista, ja auto oli niinku ihan perussiisti, mutta niinku siis vähän huonossa maalissa ja paljon käytön jälkiä koriltaan ja noin poispäin, mutta se ajoi sen asian erittäin hyvin. Vaimo oli erittäin tyytyväinen, vähän yli 200 hepposeen veikasi ruiskupeliin. Auto toimi siinä meillä muutaman vuoden ihan sellaisena käyttiksenä. Ja kunnes se lähti sitten pikkasen laukalle, päätettiin maalauttaa auto kokonaan uusiksi ja vetää siihen väriksi tämmönen vähän harvinaisempi luumukändi väritys, eli autohan näytti niinku mustalta määrätyssä valossa, mutta sitten kun siihen nousui kirkas valo, niin sieltä tuli semmoinen vähän niinku kändi luumusävy paikka paikoin. Musta oli erittäin onnistunut väritys. Mut joo, auto saatiin nätiksi siitä, ja sitten mulla oli tämmönen kaveri tossa kuin Kareski Jari, kellä oli ollut pidemmän aikaa tämmönen samanlainen boksi. Ja mä olin tuossa vierestä sitten tsiikannut, että Jari päivitti autoa hullun lailla, koko ajan oli jotain uutta osaa. Eka tuli levyarot taakse, ja sen jälkeen tulikin sitten vähän niinku peltisarjaa, ja sitten tuli alumiinikantta ja toista imusarjaa, ja lopuksi siihen tuli sitten Powerdyne remmiahdi, tämmönen sentrifugaali ahdi. Siinähän kävi sitten sillä lailla, että kun tämä Jari niitä muutoksia autonsa teki ja sitten päivitti niitä, niin kuinka ollakaan, niin sehän meni aika näppärästi, että hän tarjosi sitten, aina kun hän uutta päivitystä halusi siihen omaan autonsa tehdä, niin meikäläiselle niitä osia. Ja minä sitten niinku sopiva kaveri hintaan niitä lunasti häneltä veke, ja ne pultattiin tähän meidän Mustangiin kiinni. Ja sitten viimeinen niitti oli semmonen homma, että tyttöystävällä oli syntymäpäivät, niin yllätin hänet tämmöisellä ihanalla lahjalla. Eli syntymäpäivän lahjaksi ostin tän
Overdynen ahtimen kanssa tähän autoon ja vein hänet sitten syntymäpäivän ajelulle. Ja neiti ihmetteli, että miksi tää vinkuu, niin joudu sitten tää moottori. Ja mä sanoin, että paina vähän kaasua ja rupes Mustangin piirtämään pitkää raitaa. Ja itse oli varsin innoissani tästä, että eikö se ole mahtava lahja. Niin voitte kuvitella, että siellä kauniimpi osapuoli ei ollut yhtään samaa mieltä. Ja tää meinas saada melkein tämän meidän pitkäaikaisen suhteet siihen tilanteeseen, että oltiin jo lusikoita laittamassa jakoon. Mutta onneksi nyt sitten aika paransi haavat ja tästä yllätyksestä päästiin ylitse. Ja autokin sai vielä jäädä taloon. Mutta tää oli oikeasti aika makea auto ajaa kaikin puolin. Kun siinä oli tehty kaikki nämä alustapäivitykset ja noin poispäin. Me käytettiin Dynalla sitä silloin aikanaan ja mä muistelisin, että se olisi tuottanut 460-470 heppaa moottorilta, mikä oli ihan kliffa määrä tollaiseen peliin. Ja tosiaan vielä manuaalilaite, niin oli aika hyvä viedä sitten, niin kun se oli ihan niin oikeasti kuskin peli. Ja varttimailisella käytiin repimässä ja 11.9 oli mun mielestä paras aika, minkä mä sain sillä alastaron tämmöisillä kadunmiehen testipäivillä sneppailtuun. Ja se oli tosiaan, olin tosi tyytyväinen tämmöiseen autoon, millä ajettiin kaikki ajot kesät talves. Ja kaiken lisäksi vielä kulutuskin oli tässä autossa ihan niin kohdallaan, että mun mielestä pääsi maantiellä niin parhaimmillaan johonkin 9 litraa sadalla. Eli oli oikein toimiva käyttis. Mut joo, ei siinä mitään. Sillä ajettiin monta vuotta ja sitten tossa tuli sitten moottoripyörät vähän enemmänkin sitten tuohon meikäläisen niin kun elämään mukaan. Jotenkin autohommat jäi vähän silloin syrjälle ja sitten auto rupesi olemaan jo sit kesät välillä seisonnassa ja se toimii ihan talviautona. Kunnes sitten tavallaan tuolta Kotkan suunnalta pari kaveria ilmoitti sitten kiinnostuksen tähän autoon. Ja niin lopulta kävikin, että autossa tehtiin kaupat ja Mustangin vaihto sitten paikkakuntaa Kotkan suunnalle. Ja ymmärtääkseni tämä kyseinen auto on vielä tällä samalla omistajalla tänäkin päivänä. Joten mun mielestä ihan makea homma, että meni selkeästi oikeaan kotiin. Mutta tämä oli tämmönen storytime pätkä tällaisesta Fox Mustangista. Ja tänä päivänä hän on aika kysytty ja Amerikan maailmalla kattomaan kiihdytyskisoja, niin sehän on yleinen vitsi siellä, että suurin osa näistä katukiihdytysautoista niin on Foxikoppasia Mustangeja. Että näin se maailma muuttuu. Mutta ei tässä pitää. Kiva, että olet katsoa tämän pätkä. Palataan aiheeseen. Käy kommentoimassa, mitä olet mieltä Steel Bomber Mustangista ja muuta kuin seuraavaa videoa. Moi moi!
one step.